Moi, elikkä mä näytän nyt, miten kanille voi tehdä tällaisen melun. Tästä puuttuu heinä, koska mulla ei ole vielä kania, mutta niin, eikä mulla siis vielä heinääkään. Niin siis tästä puuttuu heinää, eli sillä yleensä laitetaan vielä heinää. Eli sä tarvitset vessapaperirullan. Ja sitten sakset. Eli ensimmäiseksi sä taitat tätä vessapaperirullan vähän liitteemmäksi, että sitä on helppo leikata. Noin. Sitten sun on tarkoitus sellaisia aika paksuja. Tällaiset on aika hyviä. Ehkä vielä ihan pikkusen paksumpia. Jostain tosta. Ja sitten siitä leikata. Ja sitten seuraavasti sekin voi olla toinen. Vähän niinku mahdollisimman saamaan kokoisia, koska sit ne pysyy paremmin kiinni. Ja sitten vielä tästä menee yksi. Tuo menee vähän. Noin. Nyt mulla on siis tässä näitä palasia. Näin. Eli sä otat vaikka nyt tämän kaikista paksuimman tai ihan miten vaan, mutta mä ainakin ottaisin vähän laittaa sillä näin. Sitten sä otat toisen ja sit sä otat sen niinku tosta noin. Sitten aika välissä. Sitten sä otat toisen. Ja sit sä otat sen täältä. Ja sitten vaikka, ottakas vaikka tässä välissä voi laittaa vaikka heinää tai sitten siinä ihan loppuvaiheessa. Noin, nyt siinä. Ja sitten tää toinen, niin voi mennä tosta. Sitten tulee tällainen. No sit tuolla on sitä heinää, sit se voi tässä tälleen. Sitten mulle jää yksi tällainen, siis sitten voi heittää roskiin tai jotain muuta tehdä. Mut joo, ei tällainen kuin siis tää. Ja sit se voi tietenkin tehdä vähän tällaisen, että siinä on isommat reiät, niin sitten se voi saada sitten helpommin heinää. Mut joo, moikka!